Moikka kaikille! Moi! Ollaan täällä Päivin kanssa verkostoitumistilaisuudessa ja huomattiin, että meillähän on tulossa ihan oma verkostoitumistilaisuus meidän vasta aloittaville yrittäjille. Marraskuussa 21. päivä Helmen Pirtillä meillä on uusien yrittäjien iltamat. Mutta ehkä kysyisinkin Päivi sinulta, kun teet paljon aloittavien kanssa töitä, että miksi tämmöiseen tilaisuuteen kannattaa tulla? No kannattaa tulla ehdottomasti ihan jo sen verkostoitumisen vuoksi, eli pääsee tutustumaan uusiin yrittäjäkollegoihin. Lisäksi pääsee tutustumaan kunnan elinvoiman työntekijöihin ja tyyppeihin, Limingan yrittäjäyhdistyksen toimintaan ja saa paljon semmoista hyödyllistä informaatiota, tietoa, taitoa, hyötyä ja innostusta siihen oman liiketoiminnan ja yrittämisen alkuvaiheessa. Wow, kuulostaa aika hyvältä. Mm-hmm. Mutta onkohan mitään sellaista sitten, että henkilö ehkä miettii, että onko tämä oikea paikka minulle ja uskallanko tulla ja voinko ehkä kenties ottaa vaikka semmoisen jo kokeneemman yrittäjän mukaan? Voi ehdottomasti ottaa mukaan, jos haluaa semmoisen kummi kautta mentorityyppisen kaverin napata siihen mukaan, jos tuntuu aralta lähteä yksinään, niin ehdottomasti tervetuloa vaan mukaan. Ja vaikka ei nyt olisikaan sitten semmoista mentoria siihen ottaa mukaan, niin sinne porukkaan on tosi helppo kyllä päästä mukaan ja varmasti iso osa tulee ihan ensimmäistä kertaa, että rohkeasti vaan mukaan, oli sitten kaveria napata kainaloon tai ei. No niin, ei muuta kuin kuulostaa siltä, että täytyy lähteä ilmoittautumaan. Ja ilmoittautuminen meillä tosiaan on auki. Ei muuta kuin mukaan rohkeasti ja me mielellään nähdään teidät Helmen Pirtillä. Helmen Pirtillä 21. marraskuuta ja mukavaa seuraa, hyödyllistä tietoa ja iltapalaa on tarjolla. Yes, nähdään! Nähdään, moi!